Kaarina Turunen. Tervehdys, Kaarina. Mitä sinulle tänään kuuluu? No, ihan hyvää. Meidän ehtiä, että mä nukun aina niin pitkään aamuisin. Mä ajattelin, että mitä yöhän vielä on. Ja kello oli jo melkein yli 9, mutta ei, munhan pitää olla puolen tunnin päästä jossain täällä. Et nukun pitkään silloin, kun nämä yöunet. Se on niin kuin se, mikä tuntuu siltä, että mä oon ennen pystynyt nukkumaan niin kuin oikein hyvin, mutta nyt kun mä tulen tälleen 80, niin ne unet onkin sellaisia, että sä nukut 3 tuntia, 4 tuntia heräät, 3 tuntia, 4 tuntia heräät. Että semmoinen nukkuminen on niin kuin häiriintynyt tämän vanhuuden myötä. Mutta ootko löytänyt jotakin väylää siihen, että milloin saat vaikka sikeämmät tai pidemmät yöunet? Vaikuttaako vaikka illalla rauhoittuminen, rentoutuminen tai vaikka liikunta? Liikunta, minä en teekään muuta kuin liikun. Käyn treenaamassa päivät, mutta se on vaan, että ehkä sitä vähemmän tarvitsee sitä unta, kun tulee vanhaksi, niin sanotusti vanhaksi. 80 voi sanoa jo, että olen vanha kai. Niin ei tarvi niin paljon unta. Jostain kumman syystä. Mutta niin kuin veli-Matti Freeman tässä aikaisemmin sanoi, että miten olet vanha, että vaikka ikä tulee meille kaikille ihan samanlaisella ajanjuoksulla lisää koko ajan, niin millä lailla sinä, Kaarina, koet olevasi vanha? Tai, no, en tiedä, voiko sinä nyt sanoa vanha. Silmät säihkyy ihan nuorta iloa. Se on just se, että kun ei tunne itseään vanhaksi. Että kun mä teen kaiken niin kuin ennenkin, pystyn juoksemaan ja kävelemään ja tekemään aktiivisesti ja unelmoimaan ja rakastumaan ja kaikkea tämmöistä. Että musta tuntuu, että eihän ihminen niin kuin näin sisäisesti muutu miksikään. Että hyvin äkkiä mä pystyn palaamaan mihin ikään tahansa tai käyttäytymään niin kuin melkein minkä ikäinen tahansa, kiukuttelemaan niin kuin pienet lapset tai innostumaan niin kuin joku 16-vuotias tai rakastumaan niin kuin joku 18-vuotias. Että ei täältä sisältä muutu mihinkään, mutta sitten vaan me ollaan niin kuin kone, että sitten alkaa niin kuin vaan niin kuin minun vanha ompelukone. Se lakkasi nyt toimimasta. Että se vaan niin kuin pikkuhiljaa kuluu, niin kai mekin niin kuin kulutaan. Mutta ihana kuulla, että nimenomaan on valoisia, ihania ajatuksia ja asioita sun elämässä, iloa ja rakkautta ja ennen kaikkea tunteita. Joo, no en, miten se muuten voi elää? Sitä voi, niitä pitää yllä niitä tuntemuksia ja ihmissuhteita tietenkin, ystävät on tärkeitä. Valitettavasti vaan minun parhaita ystäviä on alkanut poistua niin kuin häkellyttävää vauhtia, että itsellekin tulee semmoinen olo, että mihin te olette mennyt? Mä haluan tulla perässä. Miksi te jätitte mut tähän pysäkille seisomaan? Teidän juna lähti. Mäkin haluan mukaan. Se on ainut. Että ystävät lähtee. Mutta ei voi mitään. Semmosta se on. Kaipaan on muutamia parhaita. Ja niitä on lähtenyt, niin kuin, en ymmärrä, että nytkin parit hautajaiset, tai niin kuin ihan näin just, että mitä, mihin se lähti? Sehän oli tossa, nyt se on pois. Ja mua nuorempia, se mä niin kuin jotenkin, että mä käyn kirkossa, mä laulan nimittäin kirkkokuorossa, lähden kirkkokuorossa. Niin sitten kun luetaan näitä kuolleita, siinä, niin aina on joku tuttu. Joku hyvä ystävä tai semmoinen, että hyvänen aika, eikö häntäkään täällä ole? Mihin se meni? Apua, mä haluan sen mukaan. Mä tuun perässä. Sitten kun mä näen unta jostain mun niin kuin, tämmöisen ennenunen, kun mä tiedän, että nyt hän on kohta lähdössä, niin se tulee niin, että niin kuin mun äitini esimerkiksi, kun eli vielä, ja mä olin menossa niin kuin bussiin hänen kanssaan siinä unessa, ja hän nousi siihen bussiin, minä menin perässä, sanoin, että et sä voi tulla. Tähän, että ei sun tarvitse vielä tulla, että mene sinä vaan takaisin teatteriin, että et sä vielä pääset tähän kyytiin, että minä lähden vaan nyt. Ja mä jäin seisomaan siihen sitten, ja näin kun se bussi lähti, äiti nauroi siellä takapenkillä iloisesti, oli menossa Marjaa jotenkin ihmisten kanssa. Ja se ottaa, että mä en päässyt mukaan. Ja mä ajattelin, että miksei. Ja sitten unessa tuli yhtäkkiä se pimeys sen jälkeen, kun se auto lähti, ja oli ollut auringonpaiste siihen saakka. Ja mä jäin seisomaan siihen, että mikä tämä pimeys tuli, täyspimeys. Että mä en jaksa niin kuin, mä en mennä takaisin niin kuin kotiin. Ja kävelen pitkään siinä pimeydessä. Että niin kuin silloinkin näin selvästi mulle ilmoitettiin äidin lähtö.
että en pääse mukaan. Jotenkin mä oon niin herkkä näkemään näitä ennen unia. Mä oon hirvittää se, kun mä näen ystävienikin lähdyt melkein tällä lailla, että ne tulee ilmoittamaan, milloin ne lähtee. Tuo ruusun mulle tai on nuoria ja kauniita. Ja sitten aina nämä kuolleet, kun mä näen ne, niin kuin sitten, niin ne on nuoria ja kauniita. Ne on saanut nuoruutensa takaisin. Että sitä odotellessa. Kiitoksia, Kaarina Turunen. Jos Kaarina sanoi, että hän on herkkä, niin kyllä sitten varmasti aika monta muutakin täältä paikan päältä sitten löytyy. Mutta täytyy vähän kuivata kyyneleitä, ottakaa vähän.